Tässä videossa me jatketaan taas Bemarin korjailua. Tästä videosta on olemassa myös ykkös- ja kakkososa, jotka kannattaa katsoa myös. BMW käynnistys. No ei paha, ei paha. No niin, ihana Bemari. Paitsi tää on kyllä aika vitun paskaa, tää on vielä etuveto. Tää onkin tämmönen naisten auto, tiiättekö te? Mut ei tarvii laittaa avaimia vertailukkoa. Täällä on CD-levyjä. Tää ei puhalla lämmintä, tai se puhaltaa. Mutta se puhaltaa vaan tänne kuskin puolelle. Et kun tää on silleen jaksottainen tää, tai semmonen alueet. Niin sit vaan tää kuskin penkki käytännössä ja se ympäröivä ilma on niinku lämmintä. Kaikki lasit on jo aina jäässä, niinku sisäpuolelta, siis nää ei oo ulkopuolella tää jää, tää on täällä sisäpuolella. Eli tänään ajotestissä tommonen Strongin 2,5 tonni pomppokärryt ihan vitun tontissa. Njou. Miks just sulla ei oo kermaladaa, hahaa. Lähtetäs. Kyllä, olen oikeassa. Se vain lähti irti. Heikki korjas mun mukitelineen ja täällä meillä on tää vittu puhallin. Se oli tuolla kiinni. Nyt putsataan tää. Ota nyt sekin videolle. Tää tulee varmaan aika vitusti paskaa. No mitä tässä nyt enää voi muuta sanoa kuin että ostakaa joku tämmöset 7, nää on nyt sakaroita, 7 sakaraiset tämmöset vanteet, jotku vanteet, ne on kiinatina, alumiini, paskavat kai vanteet. Siellä on 4x100 ja 4x, oliko 114,5. Eli siis täällä on 2 johtoa, jotka ei mene mihinkään, ne on vaan lisävarusteille. Mihinkähän tää on? Tää oli johonkin, että tuolla on napit, mistä saa ovet lukkoon ja takakontti auki. Joo. Tää on aika härskiä, koska nyt kaksi kolmesta liittimestä ei oo mennyt mihinkään. Yep. Mutta ne niinku on siellä silti ne Bemarin piuhat. Et, no basic German engineering. Hän on nyt kasassa. Se on faijan ihmeostos, minkä se osti. Yep. Jostain syystä. Tää on tää keski-iän kriisi. Onks tää niinku keski-iän kriisi visioituna? Ai vedä tosta vaikka jotenkin vielä. Täällä on ihan vitun liukasta, kuten varmaan huomaatte. Hyvää päivää kaikille lapsosille. Bemari puhaltaa hyvin huonosti, koska täältä on puhallin paskana, joka selvisi jo noista edellisistä klipeistä. Paitsi tänään olemme menossa säätämään uuden puhaltimen Kylmäkoskelta. Siinä se on Toijalan S-Market. Sillä välin kun me venataan, että mun BMW varaosakauppatorisäätö tulee, niin me avataan mulle saapunut paketti. Ois ollut kissankorvat kaikille, jotka ois tullut uudeksi vuodeksi meille. Chilli, chilli. Haluatko kissan korvat? Joo, ai kiitos. Ei noi on erilaiset kuin ne mun. Jep, nyt Anna voi olla meidän mummykät. Näissä on niinku tälleen, että nää voi olla kummin päin tahansa, koska nää on tälleen symmetriset, niin sitten otamme taas kaiken vittuun ja uusi puhallin. Siinä on nyt vanha puhallin. Hän on Inessa. Ei kun vittu, ei olekaan, se on irti toisessa puolella, lol. Hän on nyt siellä, ja tässähän niinku tää ei puhaltanut kunnolla kuumaa, niin me nyt nähdään myöhemmin, että puhaltaako se kuumaa, kun siinä oli korrelaatio, toi tuuletin hajosi yhtä aikaa, kun tää ei puhaltanut enää kuumaa kunnolla, niin eikö se nyt puhaltaa? Se selviää pian. Sponsored by. Ja kattokaa paljon paskaa se hiuksissa, niinku what the fuck. Heikki on kissa, miau! Annakin on kissa, miau! Nytten Jussi Kalle pesee teille auton oikeaoppisesti. Kattokaa sitä, se on nyt puhdas taas vittu 15 minuuttia. Jep. Loppui vielä akku tähän tälleen tosi kivasti, nauran. Bemarissa on semmonen ominaisuus, että jos tota menee jättää niinku virrat päälle sun muuta, niin sit se suppari vaan imasee se akku ja se akku on vähän rääpäleen. Et kun niin se oli tuolla monta tuntia vaan niinku paikallaan. Mä niinku käynnistin ton, ajoin ulos, sit se heitti vitusti vikavaloimalle silleen, että mitäs helvettiä. Sit mä sammutin tän, sit mä muistin, että ai niin, tää tekee näin, jos akku loppuu.
Ois pitänyt vaan pitää se päällä, niin kyllä se olisi sit ladannut. Tää oli nyt tässä. Kannattaa tilaa tää kanava, niin näet sitten, kun näitä tulee lisää. Ja sitten Heikin Rallihonda on kanssa myynnissä, et siihen on deskissä linkki, jos haluat ostaa Heikin Rallihonda.